Väistäkäs vähän. Meistä. Moi. Joo, tästä tämänpäiväisestä vaan. Ei mulla mitään erityistä ole. Mä oon nyt aha, just, joo, että tekin ootte nyt vasta menossa. Joo. Joo, just. Lähettekö te Tampereelta nyt vai? Okei. Joo. Kato, sä et tiennyt silloin vielä, kun viimeksi puhuttiin, että miten menee. Joo. Selvä. Joo. Okei, niin mäkin on joskus varmaan. Jos istumaan. Mä se olisi täällä puolikahan jälkeen. Perilläni. Mona. Mitä? Mona. Joo. Mä käyn varmaan siinä syömässä. Eikö siinä ole edelleen siinä Astalla se, mikä intialainen vaan mielessä? Joo, niin mä oon nyt jossakin lounasaikaan se kolmas, missä mä oon, niin sehän onkin sit viereisellä kadulla, missä on se kahvila. Joo, mä katsoin kartasta. Et se on siinä ihan Niin on, joo. Niin